Elikkä peilipolkupyörään löytyi tällainen vanha autoon tarkoitettu laajakulma peili. Et näkee niinku takapenkillekin, elikkä mitä se koira touhuu siellä. Niin tuli vedettyä sitten jääkiekko erkalla. Tämä on nimittäin imukuppi. Imukuppisysteemillä ikkunaan kiinni. No eihän tässä vitun pyörässä on ikkunoita, niin tähän sitten sai tukevasti kiinni ja kainalon alta näkyy. Testataan tosta. Niin. Elikkä siis kainalon alta näkyy liikenne takana tuleva. En tuun niin tummaksi vetää, ettei ulos näy, mutta peilissä pitäisi näkyä tuo takana oleva kerrostalo. Eli tämähän on erittäin kätevä peili. Et sellaista ransu täällä duunataan. Niin. Et näin. Tämmönen viritys taas tällä kertaa. No, tulipa hyötykäyttöön tuokin sydämi, että onhan se näyttänyt roski. Nyt on polkupyörässä peili. Ja tää saa irtikin tästä. Tää on tämmöisellä lutkulla vaan. Et jääpä vaan toi hole tohon. Se on siinä. En tiedä miten tärisee sitten ajassa, mutta kohan se on ihan jees. Tämmöstä. Vai mitä ransu?